Hei jälleen. Kun mä täpyisin mua maistamaan Honey et Chili mixin. Se ei ole löytökaupassa. Mulla on sellainen Honey et Sauce Must Have mixi. Tommonen pakkaus. Maistan tätä nyt. No, no hyvä tämäkin. Oletteko maistanut tätä? Kertokaa tuolla alhaalla. Koitan katsoa tarkemmin, jos löytyisi vielä kaupassa ja pyytämää sorttia. Mutta me näemme. Hei hei.